Joo, sä näytit tänään, sä otit, Niin on, laitoit niin nää on. sinne Facebookiin. Mitä mä oon tehnyt viimeksi? Mut oot sä kyllä nopee. 4-5 taulua päivässä. Mitä täytyy sanoa? Niitä tulee kuin paksi. Eli sä maalaat kuinka monta tuntia päivässä? Mä aina herään niin aikaisin, 7 tuntia, että mä voin maalata 2 tuntia. Niin. Sitten mä ulos, mutta tiedän mitä mä haluan. 5 tuntia, noin, päivässä. No ei se paha ole. Ei oo mikään pomo, että mä teen ihan mitä mä haluan. Aivan. Onko teille tonti? Joo, se on tonti. Mä just sen paljon kellon. Niin, se on tuollekin parvekin. Niin, kirkin parvekin. No, tää on sementtiseinä. Joo, sementtiseinä, hyvä maalata. Mä jos nyt maalasin tuon toisen. Tämä on mun sisko, kun asuu. Mulla on ruuhkoilla kaikki taulut tässä seinällä. Sä näet sen monta reikkeä. Mikä. Aivan. Siksi mä maalasin nyt jo viime viikolla. Että joo. Mä paan vähän spakkelia hommata. Just. Siis kun tulee kohta, sitten pitää olla siisti tässä. Niin, aivan. Joutuu kiillottaa.